Olen saanut tarjouksen tällaisesta tietolähdetoiminnasta ilmiantoja vastaan ja toimia niin kuin vapain käsin huumausaineen markkinoilla. Ehdoteltiin kaiken maailman sopimuksia, että jos suostun paljastamaan muihin rikosasioihin liittyviä asioita, niin sitten tämä huumausainerikos mahdollisesti voisi kumoutua. Sitten kun lähti isojen poikien leikkiin mukaan, niin aika äkkiä tuli huomattua, että tosi kova peliä tämä on. Mistä tässä nämä virkamiehet sitten keskenään kisailee, niin sitä sopii vaan arvailla. Kasvot pestiin raastin raudalla. Hän tykkäsi rahasta, hän tykkäsi hyvästä elämästä. Sen eteen piti jotain tehdä, koska eihän poliisipalkkaa riittänyt mihinkään. Jari Arnio sanoi mulle niin kuin alusta lähtien, että älä koskaan kerro hänestä kenellekään, muuten saa vaarassa. Ja tietysti tänä päivänä kuulostaa vähän pahalta, mutta 30 vuotta sitten niin maailma oli toisenlainen. Niillä on virkapuku, meidän pitää laulaa niiden kanssa sama laulu. Jos et laula, sit meet vankila. Ihan yksinkertainen juttu. Jos minua kiristetään, niin se on ihan varma, että minä kiristän myöskin jotain toista.